ja nimenomaan opiskelin just englantia yksityisesti saadakseni oppilaat selvää. Ja rupesin kirjoittamaan Rämmelissä sille selvästi, mitä Karlo Valkamme, joka siinä soitti silloin, niin, joka oli levytukun pääsovittaja silloin, ja myöskin tässä levytyksessä, oli se Colt Kuhlman ensimmäisenä Tukholmassa Rämmelissä mukana, niin kirjoitti suurimman osan. Ja ihan vitsinä täytyy mainita, että silloin nämä vanhemmat sovittajat niin ei nuoremmille antanut mitään oppia, eikä mitään kikkaa, eikä mitään jujua. Mutta mä en opettelin ja katsoin, että Kalle kirjoittaa näin, ja Amerikat kirjoittaa näin, ja mä ette kirjoitin, mitä kirjoitin. Ja sovitin hyvin suuren osan silloista Rämmelisen repertoista, eli myös, että ei kaikissa bändissä, mitä meillä osaa ollut. No kuuntelit sitä paljon levyjä esimerkiksi silloin Amerikassa? Nimenomaan joo. Ja Turussa ollessa se 3 vuotta, niin se oli vanha juttu, kun työ siis loppui, kapakassa loppui kello 12, sen jälkeen tuli kotiin, niin me kuunneltiin aina kello 2 takaisin BBC:tä. Silloin se bändit Justoon, mikä se oli se klarinetinsoittaja, Harri ja Juutalainen. Ja kaikki nämä silloin bändit, niitä kuultiin kello 2 joka yö. Se oli kuulu asia. Ja siitä opitte sitten aika lailla tätä. Ja. Opitte aika lailla tätä soittamista. Nimenomaan kyllä se oli. Rämmelä, se oli silloin Suomen Morelleen bändi silloin. Joo, no tässä oli niin kuin kaksi tyylisuuntaa, jotka aika lailla riiteli, se saksalainen ja sitten oli tämä angloamerikkalainen. Kyllä, mutta esimerkiksi Rämmelissä tämä Klaus Salminen, se oli, mä en tiedä mistä se johtui sitten, hänhän oli, aloitti Pelastusarmeijassa, Pasuna soittajana sitten, opetteli selloa jonkun verran ja muuta. Mutta hän suuntautui kyllä siis angloamerikkalaiseen musiikkiin, että yleensä mä en muista saksalaisen otteen, meillä oli todellisesti vaan tango. Tuota osasta muut oli kaikki amerikkalaista musiikkia. Ja niitä abonnement-systeemejä Lontoosta tuli suoraan joka viikko. Uusia kappaleita niitä soitti. Mutta Turun yleisö ei ymmärtänyt yhtään. Niin. Mutta ei se meitä kiinnostanut yhtään. Me soittiin sitä, mitä me haluttiin. Ja... siinä aikaa niin yleisö oli pakko tyytyä siihen, mitä... mitä Rantoro soitti, joo, kyllä. Mutta kyllä se vaihtelevaa musiikkia kyllä oli. Siinä oli, niin kuin se oli Karlo Valkama, soitti viulua, klarinettia ja tenoria, Eero Verenvainen soitti viulua, klarinettia, alttosaksofonia. Ja tuota, Klaus Salmi soitti selloa, joka iltahan soitti ensin tunti, niin sitten totainen musiikki. Ja siitä me kahlattiin läpi kaiken maailman Wagnerin, Lohengrinit ja muut, jonka mä siis tunnen just taidemusiikin sen sektorin. Sinfonimusiikka, siis sitä mä en tunne ollenkaan. Se on jäänyt ihan hyvä, koska yleensä silloin on ollut tilaisuus käydäkään missään silmuisen konsertissa. Ja se jäi vielä, mutta kaikki operamusiikki ja kaikki viiden musiikkiakista välitä, niin se tuli opittua siinä viiden vuoden aikana tapahtuessa. Ja kuitenkin sun musiikin makussa on silloin jo niin eriytyi aika selvästi kevyeseen amerikkalaisen musiikin, että kyllä, klassinen niin. Musiikki sulla jäi niin kuin taustalla aika joo, tavalla. Mutta sitä joutui väkisin soittamaan joka ilta yhden tunnin ja siinä perehtyy sen verran, josta on ollut hyvin paljon hyötyä jälkeenpäin tuossa laajentuneessa tuossa sektorissa, että ymmärtää, että ei tanssimusiikki on vaan sitä, tai musiikki on vaan sitä, vaan siihen kuuluu laidasta laitaan ihan mitä hyvä. No okei, no sitten ei, mennään tuohon ekaan levitykseen 36 Tukholmassa. Niin. Muistaakseni se oli silloin vuonna 36. Ja muistatko sä, mitä kappaleita teit? Kuule, mä en, no tuossa Haapasen kirjassa sieltä löytyy, mutta tuota, näillä Tukholman keikoilla, mitä me tehtiin silloin, niin siellä ne oli Matti Jurvan kappaleita paljon, Eusen Malmsteinin kappaleita paljon. Ja solistajana nimenomaan Matti Jurva ja Eusen Malmsteinin äänespäin näissä. Ne oli erilaista suomalaista säveltäjiä, Walter Raen ja Tatu Pekkasen Matti Jurvan kappaleita suuri osa. Jälkeen tuli Haapasen kirja, mä hämmästyin, olisi vuonna 37, niin totesin, että silloin Rämmelä soitti muun muassa Lesken lempinimen se kappale. Katso Haapasen, että toi on tossa, kerran mä sitten kuulin radiota sen Lesken lempi, tämä Matti Jorva esittämällä se ennen tämä Fintrio-versiota. Mä rupesin funtsaan sitä, kun mä kuuntelin sitä kappaletta, ja tää tuntuu tutulta. Katsoin Haapasen, että joo, sovittanut T-kärki. Että mä silloin sovitin noin pikkusen siinä Kallon Valkaman sivussa näitä. Mutta se, kun kuulin epälevyys, niin se oli vielä K. Valkaman sovittamia. Ja suurin osa, juu, 90% oli kaikki K. Valkaman jo. Mutta jotain että mä silloin myöskin sain jo, koska Saarikko ehkä ajattelin, että kyllä toi osaa jotain toikin ja antoi niitä, mitä jäi tähtiöksi. No, sulla ei selvää muistikuva siitä, että mikä oli sun ensimmäinen levysovitus. En muista, Haapasen kirjasta se löytää, kun pitäisi selata sille. Mä selannan sieltä. Onko sulla jäänyt mitään muistoja näistä levytystilaisuuksista silloin
mitä tehtiin esimerkiksi Tukholmassa? Jaa, se on se yksi juttu, että olen kertonut tästä työtahdista. Se oli aika kovaa silloin. Raskain homma oli se, kun mentiin laivalla Tukholmaan. Oltiin siellä joskus 9 aamulla ja mentiin sinne konserthuustasi kellariin, missä oli silloin studio. Soitettiin siellä koko päivä, käytiin välillä syömässä, juotiin kahvia. Koko yö soitettiin, seuraava päivä kello 15. Ja horjuttiin laivaa ja tultiin siis yölaivalla Turku. Ja soitettiin yhteen mittaan 39 kappaletta valmiiksi. Ja silloin oli pakko miksata, kaikki oli miksattu heti ja vahakakulle vaan ja lauloi ne päivin. Just Savomaa hirmatta kaikki ne on tehty sillä systeemillä. 39 kappaletta yhteen mittaan, se on aika kova homma. Ajattelin, että täällä nykyään nuoret viikot väsyy, kun yhden 6 tuntia studiossa on ihan poikki ja fyysisesti ja psyykkisesti down, mutta ei silloin ollut varaa olla. Millä te niinku kestitte sen? Millä sä esimerkiksi kestitte? Sä et harrastanut urheilua? Ei, minä koskaan yhtään, ei ikinä. Kummattavaa vielä elossa. Ei, minä tiedän, mä olin silloin sentään nuori mies, 36, mä olin silloin 21. Ja se oli into yleensä tehdä musiikkia ja soittaa musiikkia. Se oli silloin niin kova, että ei sitä tullut ajatellessa tommosia pikkurasituksia. Sä aivan ilmeisesti niin vaan elittele musiikille sillä, että sulla ei mitään muuta. Kokonaan. Ei mitään. Ei mahtunut siellä. Muistatko, että oli sulla ketään semmosia, totta kai sulla ystäviä, tai semmosia esikuvia, tämmösiä muusikkokunnasta, ketkä oli semmosia läheisiä? Niin. Ei Suomessa ollut ketään, ne oli kaikki amerikkalaiset ja kaikki oli neikerit. No, kaikki. Minä olen ensimmäinen, joka just, kun mä luin Armstrongin levin kuulijasta myöhemmin, muun muassa sen klassisen versio on The Sunset on the Street, jos se toisella pallo soitti sen ja toisella pallo se lauloi sen, niin sen mä osasin silloin ihan ulkoa, joka ikisen äänen. Ja silloin mä ilmoittanut heti kaikkien neikereiden kannattajaksi. Ja silloin ei mitään rasismia siinä mielessä, mitä nykyään se käsittää ollut olemassa. Minä ilmoittanut heti tämän musiikin, mitä nämä neikerit edusti ja kaiken sen, mitä ne muuten edusti sen kannattajaksi, olen jatkuvastikin. No siis Suomessa sä olit sitten ilmeisesti aika tämmönen yksinäinen susi sitten, jos näin voi sanoa, että sulla ei ollut sitten semmosia... No kuulemme sitten Turussa, ne sikäläiset muut muusikot soitti siellä teatteriravintolassa, teatterifoija niin kuin sanottiin, ja muissa ravintolassa, niin kyllä me tavattiin silloin aina päivisin jossain Kolumbian koppilassa, mutta ei mitään tommoista, mitään ystävystä tai muuta kontaktia mulla koskaan syntynyt, ne edusti jotain muuta, ne ei harrastanut amerikkalaista ollenkaan, ne harrasti jotain muuta, ja minä en oikein rikas tullut toimeen, mutta ei mitään ystävyyssuhteita, ei mulla ollut. Yleensä mulla on ollut hyvin vaikeita nimenomaan ystävyyssuhteita siitä mielessä, mitä sillä sanalla tarkoittaa, niin yleensä hyvin vaikea elämässä ollut solmia jostain syystä. Minä aina tykän, että voi toimia vähän kokkaroa ja jos ei se oikein synkkaa, niin ei sitten ollenkaan. No, mutta silloin oli kuitenkin, oli amerikkalaisen musiikin harrastajia ja oli muitakin tuohon aikaan. Oli, mutta ne olivat kaikki Helsingissä. Joo. Ja kato, tässä just oli se juttu, että minä joka ikinen kevät Klaus Salmelomasta, jaha, nyt mennään Helsinkiin. Ja kun ei sitä menty ollenkaan, niin minä, minulla lykkäsin sotaväestä, niin minä ajattelin, jaha, se on viisaa, tämä menee sotaväkeen. Pyysin lykkäystä vähän takaisin ja menin 38 keväällä sotaväkeen. Kyllästyneenä Turussa olemiseen. Kesät soittiin Antalissa ja Mariehamnassa. Hermostui siihen jo, ja silloin, jotta Rämmelis tuli Helsinkiin silloin nykyiseen Fenniä soittava Rahkola-vainaa tuli sitten mun jälkeeni pianistiksi. Minua ennen, mutta Rämmelisissä oli tämä Koskela. Se on se Aaro Koskela, Aaro, joka mulle opetti myöskin ja hassoi ja jatsi ja näin. Aivan loistava veikka. Aarre Koskela, joo. Tää Sirkka Koskelan veli. No se Turku sitten oli tommonen semmonen sinne... Mä en pitänyt yhtään. Niin, se on aika... Ja se oli semmoseks niinku... Voi unohtaa melkein sen. Voi unohtaa, joo. Mä en tykännyt koko kaupungista, eikä sitä atmosfäristä sitä hengestä. Ei semmoista vieläkään. En mä tykkää vieläkään, mutta sanotaan. Mä olisin Helsinki ja se asioitte keskipisteet. No sä tulit sitten 3 vuoden kuluttua, se oli 39, eikö niin? Jotain semmoista, just, joo, mutta hetkinen, sotaväkeen. Menemme sotaväkeen 38 keväällä ja pääsin siviiliin 39 heinäkuussa. Ja menin soittamaan ö,
se oli silloin tämä joka sitten veljesovista sotien veljellä, tämä se Heivolan talo. Soitin siellä ja sieltä mä joudun sen aistan lapun kouraan, niin valkoisen laput ja viittisipä ne Hämeenlinnaan. Kyllä se kertausharjoitus, se 10. päivä syyskuuta. 39. Kerkisi olla 6 viikkoa sivilissä. Ja sieltä sitten menin talous ja muuta. Mä muistan vielä, mun palkka laskettiin 10 penin tarkkuudella. Vaikka oli sopimus, että jaha, täytyy maksaa jo korona, mutta ei sillä ole mitään oikeuksia ollut tuollaisella tanssisalimuusikolla. Ja kun talvista loppui, menin kysymään töitä siitä, mitä se nimet silloin oli. Ei se ollut velisoivia silloin, se oli joka tavalla niin sanottu, että ei ole töitä. Minä että kyllä tämä vähän perkelettä on, että tuota... Tuota, mennään vielä, että tästä onkin hyvä, tuli mieleen tämä Melody Makerin kilpailu, joka sijoittui siellä noin ennen talvisota. Se oli toukokuussa 39. Joo. Se oli sotaväessä vielä silloin. Mä olin sotaväessä silloin, joo. Joo. Koska olet lähettänyt tämän kappaleen? Se oli silloin talvella joskus ruukista päin tuolta Haminasta. Sä näit jossain lehdessä? Melody Maker, mutta tuli silloin Melody Maker. Joo, just joo. Tuli silloin tässä pienessä koossa. Joo, joo. Monta kappaletta sä lähdit? Kuule, minä en muista lähdinkö muuta kuin sen yhden, mikä se voitti. Mutta sitten se sikäläinen tekstintekijä sitten, joka voitti tekstikilpailun, se sanoitti tämän, ja minä sävelsin taas hänen kappasi, joka on vieläkin levittämättä Suomessa. Mulla se jossain on. Mutta se oli semmoista molli jatsia sekin, ettei sitä olisi täällä mitään tullut. Mitä se on Why Nameless? Ei se ollut se sotketaan aina tähän. Why Nameless se syntyi sota-aikana, on tehnyt kaksi. Joo, mikä tämä oli? Se oli tämä, mikä Eila Pelle levitty, mikä se nyt on. No ne, kaikkea molli juttu. Mollissa tietysti. Missä muussa. No se voitti sen kilpailu. Se voitti sen kilpailu ja minä olin innostunut jumalattomasti. Ja hommasin Amerikan passin ja piti lähteä kattoon sinne. Mä olin tietysti itteni täynnä, niin kuin nuoret ihmiset olivat, että ei kukaan tässä maailmassa osaa soittaa jatsia eikä pianoa enemmän kuin minä. Puhumatkaan sävelystä, mutta vasta myöhemmin komplekssista hävisi kyllä, kun mä rupesin opiskelemaan enemmän musiikkia, että mä en osaa yhtään mitään. Mä oon tätä ajatellut, mä en sullekin varten sanonut. Mä oon tätä ajatellut, että vaikka historia tulee jossain, että jos mä olisin mennyt sua Amerikkaan, jos olisi tullut talvissa tai näitä, niin mitä olisi tapahtunut? Vaikea sanoa, mutta yleensä tämmöinen joko tahi tyyppi kuin minä olen, niin joko mä olisin mennyt ihan pilalle, sortunut alkoholiin ja muihin. Silloin se juttu jonnekin Harlemiin tai sitten saanut jotakin aikaa, jompikumpi. Miksi se on tavallisesti, jos mä olisin missään tavassa jäänyt sinne? Saanut jotakin ekstra aikaa tai sortunut sinne, jäänyt sinne, jompikumpi. Todennäköisesti tästä on jotain aikaa, koska... No vaikea sanoa. Yhteen jopa on sortunut Suomessakin. No juu, miksei, mutta kyllä se helpommin sun tietysti jossain Harlemin luolassa sortuu. No, sä et ole koskaan tosiaan käynyt Amerikassa, se on aika harvinaista. En ole. Mistä se johtuu? No sitten kun mä menin naimisiin 36 ja meidän tyttäreni on nyt jo täyttää jo ensi marraskuussa 42 vuotta kuitenkin. Herran täällä. Tyttäreni täytyy 17. Ja sodan jälkeen oli talosta syystä pakko lähteä, niin siis soittaa työväen talolla. Erkki hajosi Aalto Orusta, sitten mä lähdin kiertueen lenkille sen jälkeen, niin taloudelliset huolet ja kaikki tämä, mikä täällä on, se esti sen, että silloin siinä mielessä enää ajatusta asiaa sillä tavalla ja ei ollut koskaan tilaisuutta. Ja nyt on vaikea keksiä mitään mielekästä tekemistä, mitä mä tehdään, mä en enää osaa soittaa pianoja. Mutta esimerkiksi katsomaan niitä paikkoja, käydä haalle, missä... Se olisi kiva. Mä muistan muun muassa Lontoossa, kun mä kävin ensimmäisenä Lontoossa punaisen pylyn mukana vuonna 1956, jos väärin muistan, niin siellä tämä Hämmiesvit palasi tanssi, josta aina kuultiin siis ennen sotia tanssimusiikkia kerran viikossa vähintään kello 200 kyllä, niin mä kävin, ajoin siellä, sillä kielitaidulla, niin ajoin siellä jollain metrolla tai millään sen, ja kävin siellä Hämmiesvit palasi tanssissa ja istuin siellä yhden illan, katsoin, että tässä on nyt se paikka, missä mä vuonna 35-36 kuuntelin musiikkia Suomesta. Siellä soitti se oli Big Band, se soitti, se oli kauhean, aika 100 metriä pitkä semmoinen tanssisali siellä Victoria Stationin lähellä, jossa oli englantilaisia ja myöskin eri vuodenrautojen edustajia, jotka eivät olisi tavallista foxtottia, mutta kaikkein huvittavinta tämäkin, tämä Mikman soitti muun muassa, joka kolmasta edessä satsi oli tango satsi,
jota mä hämmästyin hirveästi. Miksi mä siellä pistin vaan tangoa vaan ja kansanjunas meni edes takaisin laidasta laitaan. Hämmäsin tällaisella tanssilla. Että tässä mielessä olisi tietysti ollut kiva aikanaan päästä ja vieläkin, mutta ei, nyt täytyy, jos jotakin saa aikaa, täytyy mennä Moskovaan vaan ja Vaappiin, se on aina kertoo. Siis sä et muista, mikä oli tämä kappale, mikä voitti tämän kilpailun nimi? Odota nyt, Happen that way on 300, mutta sitä ennen oli jotakin. Kyllä se jostain, no, mutta okay. Se ei ole ruotsilla, se jossain on. Happen that way, se on. Vielä pellisen laulu Suomessa, mutta ei se tullut mitään, ei oliko sitä väärä lauluja tai mistä johtuu. Ei kappale mitään, mikä on vieläkään. No, mutta mä sain tän ongittua. Joo, kyllä. No. Things happen that way. Things happen that way. Muistaakseni no, se oli. Joo, niin onkin. Niin onkin. Jotain. Kyllä, se on ihan totta. Se on tää. Kyllä se. Joo. No, siis miten sulla olisi ollut kirje sitten, jos sä kerrottiin, että sä et voittaa se kilpailu? Joo, mulla on vieläkin se kirje jossain mapissa. Se on aika arvokas muistelma. Aika vallan hirvittävää. No, niin. Minä sitten kirjoitin sille kaverille sitten, joka laittoi tekstin tähän ja jonka tekstimästä sävesin. Kirjoitin jatkosuoraan ja kirjoitin sille kirjeen Lontooseen ja halusin jatkoa yhteistyötä. Se oli Dav Torne niminen tyyppi. Jaa, oliks se? En muista näin. Ei ollut. Mutta kirje tuli takaisin ja jälkeenpäin kuulin jotain tietä, jota en enää muista, että se kaatui siis maailmansodassa, toisessa maailmansodassa. Sellaista se ihmisen elämä on. Sä hankit passin. Kyllä. Innoissa sinun piti lähteä Amerikkaan. Niin piti lähteä. Joo, ja se on sellainen legendaristi, että mitä... Joo. Niin, että joko pelattu toivonkäden Suomelle tai, tai siis... No. Se on mutta aika hyvä vitsi, että toiset kirroo sitä, että tuli talous, ja toiset kirroo sitä, kun ei tullut. Kätti olisi häipynyt Amerikkaan, eikä olisi jäänyt tälle tilaa Suomelle. Joo. No sä olit hirveen pettynyt, että sulla tuli se valkoinen lappu kouraan, että se joudut... Koitas arvaa, perkele. Just intoa täynnä sotaväen jälkeen, joo. 15 kuukautta sotaväen lomista. Ja sä joudut Hämeenlinnaan sitten? Hämeenlinnaan, joo. Sä olet käynyt rukio siinä aikaan? Rukio, kyllä. Ja minne sä joudut Hämeenlinnaan sitten? Hämeenlinnaan sitten me oltiin siellä kai sitten pari-kolme viikkoa joutin lokakuun alussa Kannakselle. Vuolajärve teillä on Kyyrjölän, se veteläiskylä sinne vettään sinne. Mentiin. Sä olit Vänrik? Mä olin Vänrik, joo. Ja olit tykistynyt? Batteriupseri. Niin. No suurasta puhuttu tulkoilmaattio tässä, niin kaikkien paskamaisin homma oli tammikuussa 40, jolloin Jani Patterista nuori nupseri. Meillä on 02-set, 76-milliset tykit, vanhat eräiset tykit, oikein hyvät tykit, mutta oli kankeita hommia. Mä määrittiin sitten ampumaan suoraan suuntaan, kun etulinjaa venäisiä hyökkäsuoraan. Just siinä, missä tämä Onto Monosen kotitalo siinä Oinolan kylässä. Me mentiin sinne ja minä kirjoitin vaimot ja haattin, että tämä on viimeistä kertaa sitten. Minä kirjoitin sinulle, että tämmöinen tehtävä. Se onnistui, minä en muista. Se on kyllä noissa talossa historiassa mainittu. Me ammuttiin kyllä noin 4 tai 5 hyökkäysvanoa siis suoralla suuntauksella, semmoilla kankeilla tykillä palamaan. Ja sitten mentiin nopeasti vek. Ja siinä kaatui muistaakseni tykinjohtaja ja pari miettiä sitten pari-kolme haavoittui. Mutta saatiin tykki pois ja suorittiin tehtävä. Ja tuli tehty jumalattoman ylpeä. Se oli kyllä paskalainen paikka. Se on sitten aika hienosti sanotaan traumaattinen muisto tuli, että se on varmasti se on aika... kova homma. Jatkossa se myöskin joudun suoraan tuossa ampumaan, mutta paremmalla tykillä ja nopeammalla tykillä, että kyllä se onnistui silloin, mutta se on kyllä paskalat hommat ollut vanhalla kankeella tykillä ampua ja säilyy hengissä. Miten koska te... silloin venäläinen tykistö, sä ymmärrät, että kun suomalainen suoratut tykki tulee etulinjaan, niin koitaisi arvaa, siihen tuli kyllä sitten granaattia niin paljon, että se tuli, mutta onneksi kerittiin pois. Sä et koskaan haavoittunut? Ei, kyllä. No miten tämä sotiminen muuten, sä olit vielä hyvin nuori silloin, kun tosiaan, kun sä joudut sinne rintamalle. Ja... 39, mitä mä nyt silloin olin, mä olin 24. No miten sä suhtaudut tähän sotaan ja tuohon?
tietysti hyvin, se oli pätkämäistä hommaa, eikä vaan kiinnosta se yhtään. Joo. Mutta kun oli opettajampuun tykynä, niin mä osasin myöskin sen. Ja yleensä kunnianmerkisesti ja arvoimista ja muista pohjalle, mä muuten tätä funtata, vaikka niin antimilitaristi ja pasivisti, periaatepasivisti, kun mä nykyään se olen, niin oikeastaan mä en aina millekään muille tuollaisille, kun mä sanon jollekin virallisille, tuollaisille asioille mitään muuta arvoa, mutta siitä mä oon kyllä hyvin ylpeä, että mulla on siis vapaudellisesti nelonen, ja mä saan talvisosassa, ja mulla on myöskin vapaudellisesti numero 3. Joka on tuota siis semmoinen juttu, että sitä monet aktiivi evestäkään ei ole ikinä saanut, eikä ikinä saa. Ja mulla on ne molemmat. Josta mä jumattoman ylpeä, että tulihan tehtyä sekin homma. No miten muuten Rukissa, minkälainen sotilas sä olit? Siellä olit tommonen hyvin säntillinen semmoinen, että teit niinku kaikki mitä... Kuule, mun täytyy sanoa tuohon esimerkiksi aliksikoulussa Hämeenlinnassa, niin siellä oli kova kilpailu silloin, ketkä pääsi Rukkiin siellä. Silloinhan pääsi muun muassa keskiluokkaan ja muut, jos oli vaan muuten hyviä, niin... Mä olin pakko ottaa se tyyliä, koska me ei viittinyt, me ei lukenut mitään aluksikoulussa. Mä olin pakko siis kentällä olla, näyttää, että jaha, kyllä se tästä pesee. Ja kovalla äänellä ja sotilaisella kurilla, niin pidin hyviä tykkiharjoituksia, jolla mä pääsin ykkös. Siellä pääsin, siis tästä Kootar ykkösen aluksikoulusta pääsin Rukkiin. No muuttis te ja muuten sua mitenkään tää sotilasura, tai sanotaan se Rukki, ja sitten tää sota siis siinä, että kun vaan katsoo, sä oot hyvin järjestelmäinen vieläkin omalla tavallaan, että onko tämä perua siltä ajalta vai onko tämä perua jo... No kyllä kai se on syntynyt näin homma. Isältäni peritte todennäköisesti. Niin. Vaikka se on niin näin, että sulla on hyvin sekava ilmeisesti tämä järjestys, niin sehän löydät helvetin tarkkaan. No joka... kyllä mä sittenkin löydän, vaikka näin, että tästä ei löydä kukaan mitään, mutta kyllä ne löytyy sitten, kun aikas hakee. Että se ei suinkaan siis todennäköisiä peruja. Mulla on semmoinen käsitys, että kyllä ihmisen perusolemus ja luonne on se, mikä se on, eikä se miksikään muuta enää sieltä, kun ihminen on ruoteväkeä. Paitsi jos se tulee mielisarvasta ja saa uskonnon se herätys, niin silloin ihmisen psyykkä muuttuu. Ei se muuta muuta miskään. No talvisodan aikana sulla ei ollut sitten paljon vissiä aikaa harrastaa musiikkia sillä kertomassa? No ei, siellä on sitä paljon ollut, mutta mä oon jälkeenpäin muistellut ja koettanut hakea. Silloin mä sävesin, musta Helena Eeva laittoi mulle tekstiä, semmoinen nuori karvalaistyttö, joka oli Kauhajolla. Muun muassa harmaat silmät ja siksi oma surun, ne on talvisodan aikaisia. Niin. Siksi oma surun täyttää nyt siis... Jaa, on siis täyttää, ensi talvena täyttää 40 vuotta. Ei, minä siellä seveltelin ja olin yhteydessä silloin jo Kerttu Mustosen kanssa, josta mun se jauhia, niin sillä on tällä viikolla joku pari juttua siitä Kerttu Mustosvainajasta. Mä seveltelin siellä ja kirosin venäläisiä ja kirosin elämääni ja olin siellä, missä oltiin. Mitä sä muuta olet tehnyt? No miten te sitten, niin sanoit, kirjoitit venäläisiä ja muuta, ja tommosena sanankäynnänä tietysti sait semmosen jonkunnäköisen antipatian Venäjää kohtaan varmasti, niin kuin useimmat tai kaikki. No kuule, mun on sanoa, että ei oikeastaan talvisota, se oli vähän eri henki, se oli, me tykättiin, että se on halpaa venäläistä siitä, että ne hyökkäs Suomen kimppuun aiheettomasti. Jatkosota, se oli kostosota, ei se mihinkään päässyt. Se oli ihan turha selittää millään muulla tavalla. Ja mä muistan hyvin, kun kerran sodasta rupesin puhuin, mä kerron pienen episodin. Talvisota loppui marraskuussa 13, 39 vuotta sitten. Me oltiin tuon Antriassa, keskellä semmoista kivistä marastoa. Ja meillä oli koko batterilla, siis 4 tykkiä, meillä oli 4 granaattia. Ei ole enää. Ei ollut. Ja sanottiin, että mistä ei olekaan. Ja yleensä tulee, silloin oli kielto, että jos ei ole 10 venäläistä hyökkäysvaunua oman jalkaväen edessä, niin ei saa ampua yhtään granaattia. Niin se on hirveätä homma. Ja tämä tunnelma oli se, mikä oli silloin, mutta sitten jatkosota alkoi 10. päivä heinäkuuta nyt yksi. Olin tuolla Korpiselässä. Niin ihan jatkona tähän talousohjelmaan, meillä oli 4 granaattia oli ja ei saanut ampua mitään. Silloin kun oli Suomalainen hyökkäs silloin Korpisessa millaista kippu, niin siellä oli, en muista, historiasta selviä, joku toistaa tykkiä siinä oli, se tykistä valmistelu. Ja ammuksia oli kasoittaa. Minusta tuli se tykistä valmistelu yöllä, oli vielä, tuli
tuli tuota uko ilma vielä siihen ja sato kun saavista ja tuli sitten määrät ja siis ihan niin paljon mitkä oli sovittu ja ammuttu tai sitten tahtoista valmiita niin ammukaan. Kun sitten ammuttu muutama minuutti niin minä sitten soitin pätkästä upposelle kysyin, että ihan kauanko sitä ammuta. Sieltä perkele sinä kerikin kysyä turhaa, ammutta siinä kun saataan seis. Niin se ymmärrettävä neljä granaattia eikä saa ampua mitään eikä ketään. Ja nyt ampukaa niin kauan kun saataan, että lopettuisi. Niin se oli ero ja kostosotaan se oli ja siinä kävi sitä niin kuin kävi. No. Tämä ei vaan ostaa se henki, kun sä kysyt, että vihaatte venäläisiä. Ei mä ole talous, ei mä usko, että tavallaan suomalaisilla on vihas. Me tykattiin vaan perkeleen halpaa sitten. Joo. Mutta tietysti koko sitä venäläistä hommaa jatkossa, että en mä nyt sano, että ei se ole viha. En minä muista, me tykättiin vaan halpaa venäläistä. Niin, siinä ei ollut aikaa tosiaan sitten harrastaa musiikkia silloin, kun te olette talvisaan soitte siellä. Ei yhtään mitään, päivä kirjoittaa nuotta. Niin. Sitä se ette edes silloin tehdä. Sitten se tuli välirauha kuitenkin. Joo. Mitä sitten vaan? Sitten meni soittaa niistä tuon veljesoviin. Mm-hmm. Siellä oli Erkki Ahon bändi, jossa oli Tavi Graafer, soitti tuota trumpettia ja basunaa, Ounamo soitti basunaa, Erkki Ahon soitti trumpettia ja basunaa ja Ville Virtanen soitti tenoria ja klarinettia. Osmo Aalto soitti rumpuja ja Puttonen niminen herra soitti bassoa. Minä otin vielä. Siinä oli neljä pohtajaa, kolme basunaa ja tenoria. Ja siitähän mä vasta innostuin. Mähän kirjoitin sinne, muistan ihan tarkkaan luvun, 102 spesiaalisoitusta vanhoista elektriinistä. Kysymättä ollenkaan, että maksaako Erkki Aho mitään, joka ei se maksaa yhtään mitään sitä. Mutta se oli kiva. Mä treenasin itseäni ja opettelin kirjoittaa nelisontua ja mitä vanha Erkki on. 102 kappaletta mä soitin. Se olisi kiva joskus nähdä, minkälaisia soituksia nekin oli. Mutta niitä soitti ja se oli silloin, siis tuota, että se oli 40 talvella 41, niin se oli siis Helsingin suosituin tassipaikka silloin. Aina loppuun. Siellä oli ravintolapöydät siellä ja muuta. Ja se oli hirveän hauskaa soittaa noin, jos on neljä puhaltajaa. Koska kolme puhaltajaa, siis se, että on trompetti ja tenori, mikä oli sun jälkeeksi tyyli, niin ymmärrätkö olla kattomusta. Ja kolme puhaltajaa on liian vähän, mutta neljä. Se on minimi. Oliko se tämmöistä amerikkalaista tanssimusiikkia, mitä te soittitte? Nimenomaan, juu, ei mitään, mutta ei ollenkaan. Tuo kysymys ei. Ja silloinhan oli just joku ennen sotia ja sotien välisen sodan jälkeen, niin se oli just nämä, jotka soittaa tätä nyky 18 kitaatta. Ne oli titareita. Ne harrasti saksata musiikkia ja niitä jokainen itsensä kunnettava muusikko melkein vihas. Koska ne ei osannut jakaa. Eikä ne osaa nytkään. Sitten tämä jako ero, se on tämä. Se on se. Näin se pitää olla, eikä titaatta. Roska. Mikä mä oikein ymmärtän, niin se väliraha oli tuommoista aika villiä aikaa noin muuten. Semmoista vilkkaampaa kuin mitä oli ennen sotaa tavallaan, että siinä sitten niin kuin, vaikka se oli aika ankeita, siinä kuitenkin oli... No kato, sitä ankeita ei sitä kukaan huomannut. Niin. Kun pääsi siviiliin ja hengissä sinne talousuosta, niin se oli niin iloista tapahtuma, että minä ajatellut ollenkaan mitä ankeutta. Tietysti oli muuten yhtä toista ja politiikassa nyt jälkeen lukenut historioita tapahtui yhtä ja toista, mikä sitten johti jatkosotaan, mutta ei minä ajatellut semmoisia, että ollenkaan. Niin. Ja se oli meikkaa silloin sitten Helsingin muusikot, me tavattiin aina tuolla Kolumbian kahvilla siinä. Joo. Siinä Esplanadilla siellä joka päivä pidettiin pari kolme tunnin istuntoja ja riidettiin, hirvittettiin. Minkä? Onko toi punainen sen? Joo, semmoista on. Niin siitä, että ihan tästä nyt taustasta, niin en nyt ihan sitä kuivalattarista asti, mutta, mutta kuitenkin kotipiiristä, että mitkä oli sun ensimmäiset kosketukset niin kuin musiikki, mitkä sä muistat kotona? Se oli se, kun mä olin kai 4-vuotias, niin isä se sikäläinen kanttori Matti Saari-niminen tyyppi, se pyysi se kotiopettajaksi mulle ja muille lapsille myöskin. Ja mä en ymmärtänyt, mä osaan lukeakaan vielä silloin, enkä ymmärtä nuotista mitään, mutta minä opin ulkoa sen, kun se soitti edellä jotakin, niin minä opisin ulkoa ja soitin perässä, enkä vuoteen puolentoista. Muistatko vielä tänään, mikä se kappale oli? Ei, se oli joku Oscar Merikanon pianokoulu tai mikä se oli. No.
Janakulu ja että mä opin ulkoa sitten vasta just myöhemmin, en muista sitä, siis ymmärsin nuotit ja opin lukemaan ja muuta. Ja sitten että kaikki tommoset, kun soitti, jaha nyt tulee ukkonen, niin tietysti se oli järkyttävää nuorelle pojalle, että jaha ukkonen käy kovasti ja tämmöistä sävelmaailmalla, mitä se oli vitsin vuoksi tai opetustarkoitus se teki. Monessa nyt olitkaan teidän sinä sisarusparjuksessa, olit noista kolmas, eikö? Usko, lahja, armo, toi on vain neljäs. Neljäs. Seitsemän oli. Joo. Yksi kuoli puolitoista vuotta vuotiaana. Teistä ei kukaan muu ole niin varsinaisesti musiikkimies kuin sinä, eikö se ole näin? No ei. Kaikki on harrastanut musiikkia, vanhen veljeni soitti aikanaan viulua. Ja Tampereella, kun oltiin koulua klassisessa lyseossa, niin soitti muun muassa klarinettia ja banjoa. Ja sitä sanottiin kalanperkaista, että se soitti banjoa. No mennään sitten eteenpäin sitten siitä sitten sun, sä harrastat musiikkia kaiken aikaa, silloin kuitenkin, että sä joudut niin kuin soittamaan, eikö vaan? No joudun soittamaan sitten, kun mä menin kouluun Tampereelle, niin isä, kun mä innostuin siinä 28-29, mä kuulin ensimmäisiä Armstrongin levyjä siellä sikäläiskuppilassa, niin silloin mä innostuin tietysti tanssimusiikkiin jumalattavasti ja jatsi ja kaikkea, jolloin isä niin pelästyi hirveästi ja panin väkisin soittaa viulua monta vuotta. Että mä irrottuin tästä tanssimusiikista ymmärrystä. Muistatko, mikä sua niinku viehätti tässä Armstrongissa? Mikä sut saisin? Mun on vaikeasta jälkeenpäin muistaa. Minä vaan, se oli vaan helvetin elämä, koska meillähän kotona ei ollut radio, koska oli isäni kotona ennen kuin vasta, kun se meni uusiin naimisiin vuoden 2. Ja myöskään levysoitusta puhumattakaan, mutta se oli jokainen elämys kaiken maailman silloisen musiikin, mitä silloin tuli vielä, mutta siellä kiertävä Tivo oli Tampereella muun muassa, niin siellä oli hyljätty äiti. Täällä äiti hiljaa lasta tuutii, päällä oli suuri iskemä silloin. Ja täällä se oli musiikkia ja niin päin, mutta sitten kun mä kuulin johon jotakin muuta, niin mä ajattelin, jumalauta, tämähän sitä on just. Et se oli tommonen ahaa-elämys, jaha. Ja tää sitä oli, ja eikä toi ollenkaan kaikki muu, mitä silloin soittiin levyllä. No mitä sitten, itse asiassa niin soittaa sun viulua kovasti? Pani soittaa viulua ja minä sitten kituutin sitä 200 viikossa kouluaikana 3-4 vuotta, mutta en oppinut soittamaan. Vihasiko kovin? En vihaa enää. No, onko tämä auttanut sua myöhemmin niin ymmärtämään viulun päälle, kun sä oot sovittunut noita laulaa tähän? No kuule, ehkä jollain tavalla. Kyllä mä jousta tykkään ja niiden soinnista nyt ja oon tykännyt pitkän aikaa, mutta silloin mä vihasin sitä, kun mä en saanut sitä oikein puhtaaksi ja minä halusin soittaa vain pianoa ja tanssimusiikkia ja muuta, ja isä pakotti soittaa viulua ja tylsiä kaiken maailman harjoituksia ja rappaleita ja tykäli yhtä. No, sait sä soittaa kotona pianolla tanssimusiikkia? Kato, nyt on asia, että me oltiin siis niin sanottu koulukoti Tampereella, jossa oli vanha äitini sukulana, oli meitä siellä hoitamassa, ja meitä oli 4-5 lapsia siellä koulussa. Meillä siellä oli vain harvoin, mutta koulussa klassisessa kysymyksessä, siellä oli opettaja tuo Jalmar Backman, tämä sunnuntai aamuna säveltäjä. Ja siinä mä soitin kouluorkesterissa, soitin pianoa sitten koko aikani ja soitin muun muassa rukouksissa. Tämä on ne onnitoitoiset virret. Muistaakseni 3. luokkaa asti. Ja sain aina joka vuosi semmoinen 50 markan stipendi, josta mä olin pirun ylpeä saada stipendi, rahaa. Joo, mistään muuta saa. Yleensäkin se, että mä... No oli voisi sanoa, että tämä oli sun ensimmäinen keikkapakki, tavallaan tämä... Ja nimenomaan tämä stipendi, joo kyllä. Joskus vuonna 2008. Mutta sittenhän nimenomaan koska mun isä... Näppärä ihminen oli, vaikka mä en sitä silloin ymmärtänyt, niin yleensä meillä ei ikään taskuraa ollut ollenkaan. Ja voi saada, ja yksi syy siihen, että mä rupesin soittaa tanssimusiikkia, niin siinä sikäläis Karamonimissa orkesterissa. Jos otti vielä sitä VPK-taloa Alistelkylön vieressä, niin oli se, että mä halusin rahaa. Ja halusin ostaa itselleni puhun, koska isäni oli vanhan ihminen ja mulla on kaulaa saakka naipitettu tämmönen harmaata verkkaa tai sarkaa, mitä se. Mä halusin tämmösen ja ostin. Tiedäsin rahat itse ja ostin puhun. Mä olin 15-vuotias. Sun isänsä ei ollut varsinaisesti körttiläinen, Ei ollut körttiläinen missään tapauksessa, hän oli nimenomaan evankelisen suunnan edustaja. Joo, mutta oli kuitenkin aika semmoinen vanha uskonne, mikä mä oikein... Ei se ollut niistä vanhoista, koska se oli se evankelisen luterilainen. Mun siis äiti ja isä oli se lähetyssaana ja meitä oli Kurun, joka
vuonna 1868 meni ensimmäisten suomalaisten lähetyssahanien kanssa tuonne ampumaalle. Ja hän oli nimenomaan tuommoinen, että siis tätä edusti tätä suuntaan, että jaha, kun vaan uskottiin, tulee tautua, se kaikki on okei. Ja isän edusti tätä samaa, ja körttiläiset vihasi sitä vallan perusti. Körttiläiset vihasi, kun isäni vallan perusti ilmeisen Laihialla. Ja tuota, muun muassa vaimoni sisarpuolen mies, joka elää vieläkin, joka oli körttiläisten pääpomoja silloin, niin ei ole isän kanssa niin tuntenutkaan toisiaan. Ja nämä körttiläiset oli yksi syy siihen, että mun isäni, se olisi 52, hän on syntynyt 1884, niin olisi voinut lain mukaan saada vielä pidennystä tuota, siihen papin virkaansa, mutta nämä körttiläiset ajoi sen ulos. Kylmässä, ulos vaan. Jonkin jälkeen Laihialla on ollut niin huono pappituuri, että siellä on kirkkoherrat ja kappalaiset on vaihtunut jatkuvasti. Ja hyvin huono pappi on sen jälkeen ollut, kun isäni 26 vuotta siellä oli. Isästäni vielä, niin isäsi hän oli Vesilahdesta suuren talon poika, joka tuota, lähti sitten koulutielle ja hän oli tämän talonpoikas, vaan tuommoinen kansanläheinen yleiskäsitys asiasta. Ajoi aina köyhän kanssa asiaa. Joo. Ja muussa Laihialla se kierteli vaan sivukyliin ja torppia ja nämä suuret ökytalot ja kokoomuslaisten vuotta ei tykätä isästäni ollenkaan. Mutta kaikki tavasti ihmiset tykkäsivät vallan verkkoista. Mä muistan vaan, että hän on semmoinen hyvin värikäs pappi ja semmoinen oli. Kyllä. Oli muun muassa pappi, joka se oli eduskunnassa 6 vuotta ja 1919 oli muun muassa ensimmäisiä ja suuria kieltolain kannattajia, joka yksi syy pääsi, että kieltolaki pantiin Suomeen pystyyn. Maalaiset tulee ollut ennätön. No vielä teidän kodista, niin oliko teidän koti sitten, se oli kuitenkin tämmöinen aika ankara, eikö vaan? Tuli tässä mieleen, että isäs kannatti kieltolaki. No se oli, kyllä tietysti isän ja rakasta varmasti mitä lapsia kaikkia omalla karulla tavallaan, mutta me ei oikein sitä silloin ymmärretty. Vasta myöhemmin. Äitini taas, joka on karjalainen, tyypillinen karjalainen, niin se äitini, isä lähti. Isäni perutti seuramatka ottaa mulle, jos ei saa rahan meitä mukaan, niin äitini heti ihan kellasta. Kaikki herkut vaan, illat ja kermat ja kaikki. Ja kaikki pöytää ja pidetään lystiä. Se, että mitä huomenna syödään, niin siitä ei ollut tietoa koskaan. Mutta se on karjalainen ominaisuus toi. Piro pystyy olla vaikka tätä yhtään, mitä huomenna tehdään. No mitä sitten mennään vielä tähän musiikkipuoleen, no sitten sä joudut soittamaan viulua ja isäsi, miksi isäsi halusi sua silloin? Papiksi. Papiksi, niin sitä. Sen tähden mä kävin Tampereen klassista lyseoon, joka oli, vaikka isän oli töysä silloin, kun mitä menin sinne, niin siitä on töysä aika pitkä matka Vaasaan, olisi ollut melkein lyhyempi. Mutta isä halusi, että mä siis luen jo koulussa latinaa ja kreikkaa ja luen papiksi. No, oliko se oli joku erikoinen syy, että nimenomaan sinusta olisi pappia? Minusta. Niin. Isä halusi tietysti kaikista poistaa pappia, mutta... Toisessa vanhin veli, joka nyt on vainaja jo niin hän luki papiksi ennen sotia. Oli kai 2 tenttiä vaille, mutta siellä talvisodan jälkeen, jolloin tuli tämä siirtolaisesta asutus, niin isän siis se kotitila, joka siellä Vesilahdella siirrettiin toiseen uusjako, kun siirrettiin toiseen paikkaan, niin se olisi mennyt kokonaan siirtoväelle. Koska isäni oli virkamies, se olisi mennyt, niin veljeni jätti ne pari tenttiä vaille papin ammatista ja osti sopivalla summalla isältä sen perintötilan, jonka ensimmäiset isänet on sukukirjassa 1540 hänen maakirjassa. Ja minähän menisin erota koulusta viidentä luokalta siis vuonna 30. Ja mennä kattorun kouluun, koska mä soitin urkuja silloin siellä Alexanderin kirkossa ja muutenkin innostunut urkuja oli silloin, olen vieläkin jatkuvasti. Tosin ei aina nähdä nykyurkuja, mutta kirkkourkuja ja pelliurkuja. Mutta isä sanoi, ei mitään, ensin ylioppilaisen sitten tee sitä mitä haluat. No sitten tämä tanssimusiikki ja kaikki tämä voitti sitten, että kun mä tulin ylioppilaisen, niin mä meninkin kapakkaan soittamaan. Mitäs siellä meni sitten niin aika lailla isän kanssa sitten välit huoneeksi? Meillä meni isän kanssa oikeastaan aika moneksi vuodeksi välit täysin poikki. Täysin poikki just tästä, että mä en ymmärtä häntä ja hän ei ymmärtä minua. Että vasta sotien välillä ne alkoi palautua sitten. No onko se koskaan harmittanut se, että sä et lukenut papiksi?
Kuule, se ei voi harjoitella koskaan, koska ei se olisi ollut mulle sopivoin virta. Mutta se voi harjoittaa kyllä, että minä en, voin ihan leikin päällä sanottuna, että minä sittenkin silloin päässyt kattoruudun kouluun, koska tietysti historia on jossain, mutta jos mä olisin mennyt silloin kattoruudun kouluun, silloin 15-vuotiaana, tai kohta sen jälkeen, mikä siellä ikäinen silloin olikaan, niin minä todennäköisesti olisin täällä Johanneksen kirkosta jossain muussa urkurina, ja uran on siellä toisenlainen, mitä nyt on. Sillä sen verran kunnianhimoinen ja tarmokas, vaikka itse sanon, niin minä olin, että mä olisin jotain sanoa aika ehkä myöskin sillä puolella. Niin, tuosta olla joku kirkkomusiikin säveltäjä. Nimenomaan, nimenomaan. Niin. Tai että yleismies sillä puolella. Niin. Ala joku taudun aikea tai joku tämmöinen. Se nyt oli lähinnä niin kuin sun isäs ansiota sitten, että susta tuli tämmössä muusikko tavalla. Kyllä, nimenomaan jo kyllä. Koska tämä just, että vanhemmat pakottaa ja lapsi ei suostu tommoseen henkiseen pakotukseen, niin se oli kaiken syy. Joo. No mites tuota, semmonen homma, kun sitten sä luit itse ylioppilaksi kuitenkin, ja no se oli koko aika oli päämääräinen kuitenkin, että sä rupeat tanssimuusiksi, eikö vaan? Nimenomaan jo kyllä. No sä et jatkanut koskaan opintoja sitten missään? Ei millään tavalla. Joo. Paitsi musiikinopettaja, mä aloitin niin Tampereella sitten teoriaopiskelut, aloitin musta sitten vuonna 1931-1932. Se oli se kaveri, mistä Eero Kosonen, taitaa elää vieläkin. Joo. Joka opetti mua teoriaa ja generaalimassonia ja tämän teoria opiskelijan alkeet. Ja sitten mä jatkoin siitä, silloin oli aina mahdollisuus, niin kuin usein nykyäänkin, vaikka Amerikassa opiskelija on olemassa tanssikunnan alalta, niin ainoa keino oli siis tutkia näitä niin sanottuja suuria A-sovituksia, katsoa ja kirjoittaa ulos siitä, jaha, kuinka saksoille kirjoitetaan, kun kirjoitetaan trumpetille, kuinka basunnalle. Ja näitä mä sanoin, tai ehkä tuhat määrin kirjoittanut ulos, niin oppiasi vaan sovittamaan orkesterille. No, mennään sitten näihin ensimmäisiin. Niin, on vielä se, että sä et tosiaan koskaan esimerkiksi ollut Sibelius-akatemiassa. Ei. Että se on yksityisopintoja sitten siellä se mitä yksityisopintoja harrastin ennen sotia, niin vähän koulussa me luottiin vaan ruotsia, saksaa ja latinaa ja kreikkaa. Mutta koska myös kaikki jatsin ja modernin tanssimusiikin oppikirjat oli englannin kielellä, mä sitten olin Rämmelisessä Turussa vuonna 1935-1936, niin silloin mulla oli pakko opetella englannin kieltä sen verran, mitä mä nytkin osaan tosi käytännössä ollenkaan, mutta tekstit saa kyllä selvää. Saadakseni oppikirjat on selvää, koska on kaikki englannin kielessä. Joo, niin sulla kielitaito niin tavallaan jäi silloin siinä missä huonoksi, koska luit sitten näitä klassisia kieliä? Nimenomaan joo. Vaikka tosi silloin mä vihasin, että se on latinaa, jota luettiin 7 tuntia viikossa. Kaikki oli vaan tämän kertomassa, että jaha, 7 tuntia, ihan 6 arkipäivääkin, mutta joka viikko oli 2 tunnin latinan kirjoitus. Kova hommaa, toista luokalta asti luettiin latinaa. Ja esimerkiksi englannin kielen suhteen ja kaikki, mitä mä jälkeenpäin pikkusen harrastanut Italiaa ja muuta, niin se latina on kaiken pohja, se on kyllä loistava kieli, niin, se on, ei sitä mikään päästä. Siitä on ollut hyötyä kuitenkin. No. Nyt se on vasta arvo ymmärtää, että silloin niin kaikki kirjoisi hirveästi. Tuo kauhean perässä tämän latinaan, 7 tuntia viikossa. Okei. Nimenomaan. Mutta kaikkien sivistyskielien pohja. No mennäs vielä pikkusen niin musiikkiharrastuspuoleen, siis sä kuuntelit sitten sitä tanssimusiikkia silloin Tampereella, ja sä soittelit sitä jonkun verran itse, mutta minkälaiset kosketukset sulla oli muuten sitten siellä Tampereella, siis sanotaan näihin sikäläisiin silloisiin tanssimuusikkoihin ja näihin? Mä soitin siinä Karabonimisessa orkesterissa koko kouluaikani, jossa oli muun muassa trumpetti ja tämä käyrätoron soittaja Emil Kivikoski, Tampereella kapellimestari, työväen soittokunnan johtaja ja muuta, ja kaupunkorkesterissa soittiin kornoa. Soitin trumpettia tässä ja sitten se oli yksi sellainen pudakka kaveri, soitti vetopäsuunaa. Sitten se oli yksi kaveri, joka soitti jotain alttoa tai tenoria, jonka poika Tapio Nurminen on vieläkin Tampereella, siis ammattimuusikkona. Hän on tavannut sen tässä 7-8 vuotta sitten, kävi täällä hyvin musiikan kaveri, hänen poikansa. Että se koskettu, mikä hän karamokaveri oli, se oli ainoa. Silloinhan ei ollut niin sanottu keikkamuusikko, että siitä myös ollenkaan. Ne oli kaikki siis tämmöisiä, jotka soittivat jossain männessä taikka ravintolassa. Missä te soititte etupäässä? Vapaa-palokon talolla siinä, kun lähdetään sitä Aleksanterin kirkosta Vaasaan. Mikä on vieläkin olemassa. Se on vieläkin olemassa. Se on vieläkin. Kyllä.
Sä teistä joka viikko siellä vai? Kyllä se on. Muistaakseni viimeisellä erisellä luokalla ja viimeisellä luokalla soitettiin lauantai ja sunnuntai illalla. No mitäs teidän ohjelmista sulla on, silloin, miten te soitette? Ne oli amerikkalaisia nuottia, siis näitä. Se oli silloin niin sanottu Abbott & Bang-systeemi, muun muassa tällä välillä, niin kuin Ramblesilla sitten myöhemmin. Se oli Englannissa olevat firmat, niin ne tuota, joka kuukausi lähetti kaikki maailman uutuudet, mikä tuli. Peter Morris, Harms ja Famous Music, samat lafkat varmasti vieläkin olemassa, niin lähetti orkesterille ympäri maailmaa. Aina joka viikko uutuudet. Mm. Niitä soitettiin. Siellä suuria A-sovituksia ja tämmöinen kokopallo, jossa oli, mitä se nyt oli, yksi saksofoni, trumpetti, vetopasuna, ei venttiilipasuna ja sitten yksi viulisti, joka soitti sopraan saksofonia aina välillä, kalipäinen viulisti, en muista enää sitä nimeä, ja sitten rumpali ja ei sitä muuta ollutkaan sitten. No oliko se oli ilmeisesti ihan nuorin siinä bändissä? Ehdottomasti aivan ihan poika. Mm. No miten ne kohteli sua ne muut? En minä muista miten erikoita, kyllä mä osasin joku verran soittaa pianoa. Mm. Silloinhan se soittaminen, se oli sitä mitä se oli, mutta... No mites tämmönen kuin improvisointi ja miten siis ne sovitukset ja muut, ne olisivat ihan tommosia straight, että se on ihan soittaja? Ne oli ihan straight hommia, mutta kyllä siinä tietysti, mitä tuo improvisointi tulee, niin sehän on mulla tommonen leipäheitto ollut aina, en mä sitä pitänyt aina. Ja tää ehkä johtuu siitä, että mun äiti, niin äitini oli hyvin musikaali, niin hän kotona silloin, kun oli terve ja kunnossa, niin hän soitteli kaiken maailman improvisoitu henkilöisiä lauluja ja kaikkia muuta. Ihan tosta vaan soitti ihan mitä vaan. Mm. Tämmönen mielikuva mulla, hän oli hyvin musikaali ja mä otin sen viehettisen ja viehettää vieläkin. Ja ehkä tästä johtuen on myöskin tämä sävellys on sitten, tämä on noin periaatteessa alkuunsa. Että hän halusi myöskin itse kirjoittaa, että jaha, mitä syntyy, eikä vaan soittaa valmista. Mm. No sävelsistä jo siihen aikaan, tänä Karambon aikaan jo mitään. Mä löysin tässä noin parikymmentä vuotta sitten yhden vanhan nuotin, jonka mä oon säveltänyt 9-vuotiaana hetkinen. Se on siis, mä oon syntynyt 15, se on 24, jolloin mä olin valmistavassa koulussa Tampereella. Se on semmoinen viululle ja pianolle semmoinen molli. Se oli hyvin kuvaavaa kyllä molli. Se oli tää kappale. Oliko se, ei se ollut lintuja, se on joku tommonen luonnon kuvaus viululle ja pianolle. Mulla on se vieläkin jossain kotona. Se on aika hassua kyllä katsella semmoista. Se oli vuonna 24, se on siitä nyt aikaa jo. Mitä nyt aikaa? 40. Ei siitä on aikaa 50. 55 vuotta. No, se oli kuitenkin semmoinen harjoitelma sitten, että koska sä muistat, niin kun sä määrätietoisesti rupesit säveltää tuolla lailla lähinnä tanssimusiikkaa. No sitten sattui näin, että mä en muista, oliko se vuonna 30 vai 31, kun Dallame tuli laihjaan. Niin Dallame levyt silloinhan totesi, että kuuli jossain kuppilassa tai muuta. Ja mä ajattelin, jaha, ja minä tietysti hiivin sinne, kun oli pitänyt illan siellä, eihän isä mä silloin päästänyt mihinkään. Tämmöisiä tilaisuuksia. Mä ajattelin, aamulla menin sinne, kun ne kaverit siellä nukkui siellä näyttävällä. Willi Westerstin ja Heltti Paalomet ja muut. Ja tietysti halusin innokkaasti näyttää, että mäkin osaan soittaa. Ja soitin sillä helvetin huonolla venäläisellä flyykillä siellä sitten jotakin. Ja kaverit sanoivat, että ahaa, ai, että Laihialakin joku osaa soittaa. Ja tuota, silloin mä tutustuin ensimmäisen kerran helsinkiläisiin muistoihin. Se oli muistaakseni 30-31 kesällä. Ja olin tietysti hirveän innostunut ja kuulutin Dallapeen. Se oli silloin suuri orkesteri Suomessa ja Moreneen myöskin. Niin epä Moreneen kuin se on, ajatellaan nykyaikaa, mutta silloin sen taas siinä oli kolme saksofonia, muistaakseni yksi trumpetti ja viulu ja niin edespäin. Ja sitten tämä vanha juttu, mikä on kaikissa painettu. Vuonna 32 mä sain ensimmäistä rahat sävellykset. Niin kaksi demo oli Fostotti ja Dallapeella, sai 100 markkaa kappale. Se oli 32. Demoissa ne meni, oli molemmat niin sanottuja Fostotteja silloin. Mä olin hirveen ylpeä, kun mä sain kirjassa, sain säveltäjä ja Toivo Kärkin tietysti laihin ja sain 200 markkaa rahaa. Se oli kyllä hyvään tarpeeseen. Muistatko vielä, mitkä ne kappaleet oli? En muista yhtään. Demoissa meni yksi demo molemmissa. Sen muista, niin mulla on näkemuista, että joku
Se oli joku vanha yökki, niin minä tuota, en ehkä muista enää, siis vuosikymmenen jälkeen, koska mä olen viimeisessä soittanut ennen sotia, niin mä en muista, kuinka ralli menee, mutta mä muistan montako etumerkkiä, montako ristiä tai veitä siinä on. Sen mä muistan ehdottomasti, jos mä oon kerrankin nähnyt sen tuossa. No, tämä tietysti innosti sua kovasti, että tämä just itse 32 nää... Vallanpidusti, kyllä. No mites, mutta tämä tapahtui kaikki ennen tätä Karhanpuhua, eikö vaan? Mä soitin Karhanpuhua silloin jo. Soitit silloin jo Karhanpuhua? Soitin. Mä aloitin muistaa se 2030. Aha. Joo, mä olin 14-15-vuotias silloin. Joo. Se on. Kyllä. No, soittiko Karhanpuhua sun omia kappaleita? Ei, mä silloin, ei tullut kysymyksiä. Amerikkalaisia vaan. En minä oikeastaan säveltänyt sitten. Sitten mä pääsin ylioppilaaksi, mikä perustettiin semmonen yksi orkesteri, joka soitti ravintola Funkiksessa Tampereella yhden talven, siis 33 syksyllä, 34 keväällä. Sitten soitin 34 kesän Tampereen teatteriravintolassa, jossa oli mukana muun muassa tämä kitaristi Adamson, Amerikan suomalainen. Ja sitten 34 syksyllä tuli Helsinkiin. Seiskariin Kaisen Ojalla soittamaan. Silloin sä olit jo, niin kuin, olit jo niin kuin ihan täys, voisi sanoa ammattimuusikko, siis tommonen, siis olet ammattimuusikko. Tämä peli, antaisi kyllä vähän eläkin itse, niin silloin kyllä. No mites tommonen muusikko elämä siihen aikaan? Sä olet ollut kuitenkin nuori mies, hyvin nuori mies silloin sitten. Joo, oli silloin 17, kun mitä. No siihen aikaan ne oli aika iloista se muusikkoelämä tuommoista, että no, viinaa juotiin ja... No kuule ei oikeastaan, mä olen sanonut, että minä vielä silloin juotanko sitä viinaa ollenkaan. Vasta siitä ensimmäistä koskelusta alkoholin kanssa todennäköisesti oli vasta kesällä 33 todennäköisesti, silloin mä keväällä reputin Ruotsissa. Mä siis tuollaisena nopeana tyyppinä, niin minä kirjoitus kesti 9-3, mutta minä lähdin pois 5-10. Ja ajattelin, että kyllä mä tämän osaan, mutta reputin. Ja sitten syksyllä meillä oli päiväsoitto silloin jo, kun oli uusita sitten, niin lähdin myöskin pois 5-10. Mutta se meni lävittää silloin. Nimittäin nyt on se näitä, että mä sitten tämä musiikin harrastaminen, se teki sen, että mulla koulussa, minä en lukenut koskaan mitään. Mä luin romaaneita kirjastosta, kannoin joka päivä, luin pari kolme romaania tai muuta kirjaa. Joka päivä, eikä mun mielestä oikeastaan lukenut, niin läksyjä oikeastaan koskaan. Mutta tämä musiikinharrastus tietysti vei sen, että mulla ei ollut koskaan ollut nelosta ennen 18 luokkaa. Ja keskeroita aina 7 hujakoilla, mutta jouluna, siis 32. Muistaakseni se oli 4 nelosta, ja keskero laski jonnekin siis yli numeron. Mulla oli nelosit latinassa, ruotsissa, matematiikassa ja jossain muussa. Jolloin mä ajattelin, että nyt täytyy kyllä tosissaan ottaa tätä asiaa, että ei tämä oikein käy muuten. Ja luin sitten jouluna aikana, aloitin muun muassa latinan kielen alusta, Sikinia est insula. Siitä mä lähdin, luin sen päähän, niin sen verran, että pärisin siinä. Mutta mitä ruotsia, että kyllähän mä sitä osattin, ei sitä kannata lukea. Ja siinä sattuikin hassusta. No mitäs sinun isäsi muuten tässä vaiheessa, kun sulla meni näin penkeille tämä koulu, niin se oli tässä tykkäsin erittäin halpaa. Niin ei se muuten mene penkeille, kyllä minä sijaus tuli päälle, minulla ei koskaan ollut yhtään nelosta ennen, mutta silloin yhtäkkiä tuli 4 nelosta. Niin se tietysti tykkäsin, että minä halpaa, mutta minä aloin kaikki muuta annettu, että sen verran tämä pärjäsi, niin se ylipäätkirjoitus paitsi ruotsi. No sulla ei tavallaan koskaan ollut mitään niin kuin käytännön hyötyä tästä ylioppilaspapereista? Ei, koskaan. Mulla ei kukaan elämässä ei kysynyt mitään ylioppilaspapereita, eikä kysynyt ollenkaan, onko mä ylioppilas ollenkaan. Ei sitä kukaan kysynyt, eikä mä sitä kenellekään myöskään tyrkyttänyt, koska se on, no puhutaan musiikin, se on täysin epäolennainen asia ja sillä mitään merkitystä. Ja tähän sanottako vielä se, että koko elämässä mä en ole yhtään paikkaa koskaan hakenut. Eikä millään paperilla ollenkaan, mulla on aina tarjottu työtä. Suomen armeija joskin tarjosi työtä silloin alkoi talvisota. Mä en koskaan hakenut mihinkään. No mites te sitten, sä olet kuitenkin tuollainen nuori soittaja sitten ja kun ajattelee vaan nykyaikoja, niin tytöt tietysti kirmas perässä ja no, siihen käy kyllä soittajan. Kuule, ei silloin ollut sitä tyyliä kuin täällä nykyään, että joku vuodessa oli bändi. Silloin semmoisia vähän niin kiersiä, mutta ei semmoisia ole olemassa. Ne oli tilaa vähän pikku lajeilla, mutta se on tietysti kesällä sikäläisessä bändissä ja muuta. Että oikeastaan tämä tyttöhomma ja tämä, niin se ei ollut mitään tekemistä musiikin kanssa.
minä tutustuin nykyisen vaimoni tuota Tapanin päivänä 31. Just täyttänyt niin, 16 vuotta ja tavattiin yhdessä päivätanssissa, jolloin mä päätin ja kirjoitin, kun mä menin kouluun tapot ja nykyinen vaimot ja että mä mennään sitten joskus naimisiin. Tietysti huvitti häntä kovasti nuori koulupoika 16-vuotias tekee tänne päätöksen, mutta kyllä mä päätin sen silloin ja menin myöskin naimisiin ja nyt tässä on oltu naimisiin sitten jo. Missä sun vaimos muuten kokasi? Hän on Laihialta. Mutta siis tämmöistä hysteriaa, mikä nykyään on monissa Suomen bändien kimpussa kaikki nuoret, että ei sillä ollut siinä mielessä sitä. Ei se ollut sillä tavalla kytkettä mihinkään tämmöisiä idolihommia muihin. Tämä mä kuultiin aika myöhään naimisiin. 31 tapasit, että siitä oli... Mä menin vasta 36. 36, niin sitten mä muistin jo, että se oli... Jaa, mä siis lähdin, kun mä lähdin kapakkaan töihin, mun 33, ensin Tampereella vuoden ja sitten Helsingissä vuodessa, tuli Rämmelissä 3 vuotta ja näispäin, niin tota... Mutta mä olin silloin 36, mä olin vasta silloin 20-vuotias. No mites, niin tosiaan. Mites 34, kun sä tulit sitten Hesaan ja sait tämmönen nuori kaveri, ja se on tietysti aika suuri edistys sulle kanssa tullut Tampereen. Nimenomaan joo, kyllä. Seiskari. Ja kuka Seiskari silloin soitti? Siinä soitti Alvi Palho, soitti tuota bassoa, ja Arvo Spiettinen soitti trumpettia. Millä nimessä bändi oli? Siinä soitti yksi venäläinen kaveri soitti banjoa ja arvosti viettänyt trumpetti ja sitten alttosaksofoni ja tenorsaksofoni soitti Atso Fagerström, Asser Fagerströmin veli. Ja alttosaksofoni, mikä se kaverin nimi, se on vanha alttosaksofonisti ja palosoitus soitti bassoa ja yksi venäläinen Mario soitti ja siinä oli. Siellä mä soitin sen talven ja sitten tuota, kesäkuun yksi päivänä 34, niin Klaus Salmi viisi vaan Remmelsiin ja menin Turkuun. Se oli 35. Kesällä. Ja sitten 3 vuotta. No siitä sitten lähti niinku tää sun varsinainen... Siitä se lähti sitten jo. Urras niinku tässä